from the battle I emerge triumphant. Warrior of light am I, the ancient Hydra have I slain. Warrior am I, and from the battle I emerge triumphant. Not for myself alone, but to end my brother's pain. Warrior am I, and from the battle I emerge triumphant. Warrior of light am I, the ancient Hydra have I slain. Warrior am I, and from the battle I emerge triumphant. Not for myself alone, but to end my brother's pain. Warrior am I, warrior am I, triumphant, triumphant am I. Warrior am I, warrior am I, warrior am I, warrior am I. Warrior am I, and from the battle I emerge triumphant. Warrior am I, and from the battle I emerge triumphant. Triumphant, triumphant, triumphant am I. Triumphant am I. Triumphant for the Very good afternoon from Finland. Oikein hyvää iltapäivää kaikille. And we are sending very loving regards from here because it's really lovely weather around us. Nyt lähetämme oikein rakkaita terveisiä. Täältä etelästä täällä on aivan mahtava ilma. We do not have snow. We had already the first snow, but the sun is shining behind us. Mutta täällä etelässä ei ole lunta, vaikka sitä vähän aikaa sitten oli, mutta aurinko paistaa takanamme. And indicating the symbolism in Scorpio, the light of day. Ja se symboloi tuota Skorpionin merkkiä ja sen symbolia valoa, päivän valoa. This meditation today is going to be related very much with humanity energetically. Ja tässä mietiskelyssä tänä päivänä virittäydymme tosi paljon ihmiskuntaan energeettisesti. So I'm wanting to say a few words about music. Vielä muutama sana musiikista. It might be strong in times, se saattaa olla vähän voimallista aika ajoin. And just keep your volume down if it is disturbing you. Silloin pitääkää tuota volumia vaan alhaalla, jos se häiritsee. But the music is meant for us to use that as a tool. Ja musiikkia me tarvitsemme käyttää ikään kuin käyttövälineenä, bringing forth these energies, tuoden niitä energioita, and then organizing the Devic lives accordingly through our mind, which should overpower the lower elementals, ja sitten organisoida sitä mielellämme, joka on elementaalitasojen yläpuolella. So keep that in mind. And also this is like semi-mystery service. Ja tämä on ikään kuin tämmöinen semi-mysteeripalvelus. What does it mean is that
if we are able to implement through us energetically what we are aiming, then it is already implemented. Jos me pystymme energisesti juurruttamaan jotakin, niin se on silloin jo juurtunut. It just works through the time and space. Se työstää itsensä sitten ajan ja paikan läpi. And will bring this needed change or transformation. Ja se tuo esiin tuon tarvittavan transformaation. So let us try to be very clear about that, why we have been gathered together. Pyrkikäämme olemaan hyvin selkeillä vesillä, miksi me olemme kokoontuneet. These full moon times are for us, or actually they are for masters, great times to use us. Itse asiassa nämä täydenkuun hetket ovat mestareille tärkeitä hetkiä, millä lailla he voivat meitä käyttää. We are lunar beings. Me olemme lunaarisia olentoja. We are very much related to everything what is lunar. Me olemme todellakin monin tasoin liittyneinä siihen, mikä on lunaarista. Only or after the third degree we can start to say that we are growing into the solar being. Ja vasta kolmannen vihkimyksen jälkeen meitä voidaan sanoa, että alamme kasvaa tuohon solaariseen olentoon. So in that sense that it is not any insult, siinä mielessä se ei ole mikään loukkaus. It is not anything to put anyone down, se ei ole mitään ketään halventaa. Thus from cosmic point of view, even our masters are lunar masters. Ja kosmisesti ajateltuna myös meidän mestarimme ovat lunaarisia. Thus we are on the cosmic physical plane, sillä olemme kosmisella fyysisellä tasolla. And Shiva is called, and below him these great gods are called the gods of underworld. Ja sen tähden myös Shiva ja kaikkia muita hänen alapuolellaan kutsutaan alamaailman jumaliksi. So let us be clear, but we are also those who are able to make the change. Mutta me myöskin olemme niitä, joilla on mahdollisuus tehdä muutos. So we will, as we were hearing in this in this song, warrior am I, and from the battle I emerge triumphant. Ja kuten tuossa laulussa sanottiin, soturi minä olen ja taistelusta minä tulen esiin voittoisena. And this is the whole theme for us. Ja tämä on tuo koko teema, being victorious, että olemme voittoisia. But as it is saying, and from the battle I emerge. Ja kuten tuossa sanotaan, että taistelusta minä tulen esiin. We are only childish if we think that the life is not battle. Olemme lapsellisia, jos sanomme, että elämä ei ole taistelua. It is a huge battle. For the soul to gain the powers over the lower powers. Se on suuri taistelu sielulle kasvattaa voimia näiden alempien voimien yläpuolelle ja saada ne kontrolliin. And how our mind is related to the soul battle, ja kuinka meidän mielemme on liittyneenä sielun taistoon. We should see in our choices which part we are choosing. Do we choose to battle with the Christ against the darkness? Meidän tulisi aina nähdä, että mitä me valitsemme, haluammeko taistella Kristuksen puolella kaikkia pimeyden voimia vastaan. So this is the theme for us. Reflect now this seed thought within you. Nyt hetken aikaa pohdi tuota avainsanoja itsessäsi. And find the inner warrior. Ja löydä tuo sisäinen soturi. Not only soldier, but the warrior. What is the difference in that? Älä löydä vain sotilasta, vaan soturi. Mikä ero näillä on? And in that sense, learn
these two meanings of Mars. Ja sen tähden löydän nuo kaksi Marsin merkitystä. Mars rules Scorpio on two levels. Mars hallitsee Skorpionia kahdella tasolla. And our whole work today is about trying to understand this higher Mars. Ja meidän koko työmme nyt on pyrkiä ymmärtämään tuo korkeampi Mars. Thus every planet has their higher frequencies. Sillä kaikilla planeetoilla on omat korkeammat värähtelynsä. And then Mercury, which is the hierarchical ruler, ja tuo Merkurius, joka on hierarkinen hallitsija, and thus opening, giving access to the Buddhic plane, joka tuo meille yhteyden buddhiselle tasolle. The Scorpio rules the fourth creative hierarchy. Skorpioni hallitsee neljättä luovaa hierarkiaa, taas strongly related to the Buddhic plane, ja juuri siksi niin voimallisesti liittyen buddhiselle tasolle. And let us understand that really the real air is on the Buddhic plane. Ja ymmärtäkäämme, että todellinen ilma on buddhisella tasolla. Very soon we will have the exact full moon moment. It's going to be 1:34 and 17 seconds p.m. GMT. Ja meillä on tuo tarkka täydenkuun hetki 15:34 ja 17 sekuntia yli. So mark that time for yourself, because we have the silence, but we use our bell here, but when it travels through the space, it can come in delay in your computers. Ja laittakaa tuo kelloaika ylös, sillä kun täällä lyömme kelloa, niin kun se matkustaa ajan läpi, avaruuden läpi, niin se voi tulla myöhässä. And now we contemplate the Scorpio, which gives us a possibility for the huge leap towards light. Ja Skorpioni antaa meille uskomattoman suuren mahdollisuuden hyppäykseen valoon. It is great sign of conflict. Ja se on suuri konfliktin merkki. Pouring into this time the most fourth ray than any other. Ja Skorpioni tuo eniten neljättä sädettä kuin mikään muu merkeistä. And thus the aim is towards harmony. Let us try to really understand that. This is behind the meaning of Scorpio, to go towards the harmony. Ja tämä on siis koko Skorpionin takana oleva liike kulkea kohti harmoniaan. We have Libra, which is one kind of symbol of harmony. Meillä on vaaka, joka on jonkunlainen harmonian symboli. Scorpio is the next sign in revealing those means how to reach it. Ja Skorpioni on seuraava merkki, ja se johtaa meidät siihen metodiin, millä lailla me saavutamme sen. Whole world is in conflict. Koko maailma on konfliktissa. Again, we can see that there is a very great battle going on between the white laws and between black laws of materialism and selfishness. Again, the whole humanity is, well, not maybe exactly now facing the Hydra,
but it is really on the battle of that hydra, hidden hydra behind. Mutta ihmiskunta on jälleen kerran suuressa taistelussa hydran kanssa. We will in our work now today go through this kind of imaginative process and looking ourselves and the hydra or the heads of hydra within. Ja tässä tänä päivänä käymme läpi tuota taistelua hydran kanssa, joka on itsessämme. That humanity would be surviving, niin että ihmiskunta voisi pysyä hengissä. The humanity has to win the heads, the 9 heads of Hydra, meaning the lower nature of itself. Ja ihmiskunnan on todellakin voitettava nuo 9 hydran päätä, eli alempi luontonsa. We can now pause in that idea that also Scorpio rules us disciples. Ja myöskin meidän tulee pysähtyä siihen, että Skorpioni todellakin hallitsee myös meitä oppilaita. This battle is going on in our psyche. Tuo taisto on menossa psyykkeessämme. In our energetic system, in our microcosm, meidän mikrokosmuksessa energisessä systeemissämme. And thus we are part of that great battle in humanity. Ja niinpä me olemme osa tätä ihmiskunnan suurta taistoa. How we are going to win our so-called personal hydra. Kuinka me voimme voittaa niin sanotun persoonallisen hydramme. And then thinking about the 4th initiation when we and the disciple has come to the place where he or she can face the hydra of humanity. Mutta 4. vihkimyksessä me kohtaamme koko ihmiskunnan hydran, or part of that hydra of humanity, taikka osaa siitä ihmiskunnan hydrasta. One of the means of attacking these lower parts within, yksi keino, millä me ikään kuin hyökkäämme tuota alempaa vastaan, is our clamor meditations, on nämä meidän harha-mietiskelyt, which means dissipating of clamors, joka tarkoittaa näiden harhojen hävittämistä. But all kinds of group meditations, cooperation between the workers of light, mutta kaikenlainen yhteistyö valontyöntekijöiden kanssa. And the quality what we must cultivate within us is patience. Ja tuo laatu, mitä meidän täytyy omassa itsessämme kasvattaa, on kärsivällisyys. And also that Scorpio is related to Capricorn, and in that sense pride is one of the great challenges is Scorpio. Skorpioni liittyy Kauriiseen ja Skorpionissa on suuri haaste ylpeyden kanssa. We have to learn how to become humble. Meidän täytyy oppia, kuinka me tulemme nöyriksi. And that means that we are humble before the darkness. Ja se tarkoittaa, että me olemme nöyriä pimeyden edessä. In the labors of Hercules, he is kneeling down. Ja tuossa Herkuleksen teossa Herkules polvistuu. He is kneeling before the darkness,
before this great hydra. Herkules polvistuu tuon suuren hydran edessä. Then that is the function and activity of Mercury. Ja tuon Merkuriuksen toimintaa itsessämme. The master said to Hercules, do you remember what he said? Mestari sanoi Herkuleeksi, what did he say? Do you remember? Mitä hän sanoi Herkuleelle? By kneeling we rise. Polvistumalla me nousemme. It's a huge hint for all of us. Se on todella mielettömän suuri vihje meille kaikille. By kneeling we rise. Polvistumalla me nousemme. May we never be proud before the hydra. Älkäämme koskaan olko ylpeitä hydran edessä. Thus the hydra is ourselves, sillä hydra on todella me. And in that sense is reflected before us, but it is really within. Se heijastuu meidän eteemme, mutta se on todellisuudessa itsessämme. And because it is within, it knows all our weaknesses. Ja koska se on sisäisyydessämme, se tietää kaikki heikkoutemme. To face the hydra is always just to stand in the center. Hydran kanssa ollessa meidän täytyy olla vain sisäisyydessämme keskellä. Find this indigo blue disc. Löytää tuo indikon sininen kiekko within the face of the sun, auringon sisässä tai auringossa. Is the doorway to the kingdom of God. Ja se on se avainportti Jumalan valtakuntaan. Let us now align with all the groups around the world. Virittäytykäämme kaikkiin ryhmiin maailmassa. The workers of light, men and women of goodwill, new group of world servers. Virittäytykäämme kaikkiin maailman palvelijoiden, hyvän tahdon miehiin ja naisiin, valotyöntekijöihin. Let us bless everyone. Siunatkaamme kaikkia heitä. And see how this group is now standing together and being available for hierarchy and the Christ. Ja näemme tämän ryhmän, joka on nyt hiljaa läsnä olevana tullakseen käytetyksi Kristuksen ja mestareiden taholta. Have also a very strong relationship to this December ja vahvista itsesi taas tuota yhteyttä tulevaan joulukuuhun. We have the great festival week. Meillä on tuo suuri juhlaviikko, the festival week of the new group of world servers, uuden maailmanpalvelijoiden ryhmän viikko. There are these cycles, on olemassa rytmejä, syklejä, and this rhythm, this cycle is 7 years rhythm, ja tämä rytmi on 7 vuoden rytmi. So the next one is 26, ja seuraava on sitten vuonna 26, 1 year after the Great Conclave. Vuoden
päästä siitä, kun tuo suuri hierarkinen kokoontuminen on. So this is the last one before the era of the forerunner when it is ending. Ja tämä on viimeinen ennen kuin edelläkävijöiden aika loppuu. Thus very meaningful. Ja sen tähden erittäin tärkeä. Every day we now should remember this great group. Meidän tulisi tätä suurta ryhmää muistaa joka päivä. And now when we sound the affirmation of the new group of world servers, kun lausumme uuden maailmanpalveluiden ryhmän affirmaation, let us say in the sense that we are supporting this group. Ja ajattelemme, että tämä rohkaisee ja saavuttaa tätä ryhmää. I am one with my group brothers, and all that I have is theirs. May the love which is in my soul pour forth them. May the strength which is in me lift and aid them. May the thoughts which my soul creates reach and encourage them. Olen yksi ryhmän veljistäni, ja kaikki mitä minulla on heidän. Rakkaus, joka on sielussani, virratkoon se heidän ylleen. Voima, joka on minussa, nostakoon ja auttakoon se heitä. Ajatukset, jotka sieluni luo, saavuttakoon ne heidät ja rohkaiskoon heitä. Let us project a line of lighted energy towards the spiritual hierarchy of the planet. Nyt lähettäkäämme valon linjaus kohti tämän planeetan henkistä hierarkiaa. The planetary hearts, the great ashram of Sanat Kumara, planeetaarista sydäntä Sanat Kumaran ashramia. And towards the Christ at the heart of hierarchy. Ja kohti Kristusta, joka on hierarkian sydämessä. Let us stand as a group within the periphery of the great ashram hierarchy. Olkaamme nyt tuon ashramin hierarkian periferiassa. And we align with these great energies of Scorpio, which are now available, ja avaudumme Skorpionin energioille, jotka ovat nyt läsnä. Let us be aware that Master D.K. promised that during the full moon time he is able to be for aid for the group if we just align with him. Mestari D.K. sanoi, että täyden kuun aikana hän olisi ryhmän apuna, jos vain ryhmä keskittäytyisi häneen. So let us now align with Master D.K. Virittäytykäämme Mestari D.K.:hon. And we will salute the great ones, the seven leaders of the great ashrams. Virittäydymme nyt ashrameihin ja heidän korkeisiin johtajiin. In your own way and in your own place, you are privileged to establish the contact. Omalla tavallasi ja omalta paikaltasi olet etuoikeutettu luomaan kontaktin. With the seven Johans of the race,
the 7 heads of the ashrams. 7 säteen sohaneihin 7 ashramin päälle. See the ray ashrams as a great centers of energy. Näe säde-ashramit suurina energiakeskuksina, as a sphere of radiant magnetic light, säteilevinä magneettisina valonsfääreinä. All of them receiving light via the Christ, ja kaikki nämä vastaanottaa valoa Kristuksen kautta. At a focus point of tension and as an expression of our group love, we salute, keskittäytyen sisäiseen ryhmärakkauteemme, me tervehdimme. Salute your own master within your heart. Tervehdi nyt omaa mestariasi sydämessäsi. We salute Master Moria at the center of the first ray ashramic sphere. Tervehdimme mestari Moriaa ensimmäisen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the red light of will and power, vuodattaen tahdon ja voiman punaista valoa. To Master Kutumi at the center of the second ray ashramic sphere, mestari Kutumia toisen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the indigo light of love wisdom, vuodattaen rakkausviisauden indikon sinistä valoa. To Paul the Venetian at the center of the third ray ashramic sphere, Paul venetsialaista kolmannen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the green light of creative intelligence, vuodattaen luovan älykkyyden vihreää valoa. To Seraphis Bay, at the center of the fourth ray ashramic sphere, Seraphis Baytä neljännen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the golden yellow light of harmony through conflict, vuodattaen harmonian konfliktin kautta kullankeltaista valoa. To Master Hilarion, at the center of the fifth ray ashramic sphere, mestari Hilarionia viidennen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the radiant orange light of science and concrete knowledge, vuodattaen tieteen ja konkreettisen tiedon loistavaa oranssia valoa. To Master Jesus, at the center of the sixth ray ashramic sphere, mestari Jeesusta kuudennen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the holy rose light of idealism and devotion, vuodattaen idealismin ja antaumuksen pyhää roosaa valoa.
and to unnamed seventh ray Chohan at the center of the seventh ray ashramic sphere. Ja nimemätöntä seitsemännen säteen Chohania seitsemännen säteen ashramin sfäärin keskuksessa, emanating the radiant violet light of order and magic, vuodattaen magian ja järjestyksen säteilevän violettia valoa. We salute the three great ones. Tervehdimme kolmea suurta ylevää. Bodhisattva, Manu and Mahachohan, forming a triangle of synthesis. Bodhisattva, Manua ja Mahachohania muodostaen synteesin kolmion. The three Buddhas of activity, kolmea aktiivisuuden Buddhaa, Sananda, Sanaka and Sanatana. And our father, Sanat Kumara, as an emanation of our planetary logos, isämme Sanat Kumaraa planeettalogoksemme emanaatiota.
We focus now within the light of hierarchy, the planetary heart center. Keskittäydymme nyt hierarkian planeetaariseen sydänkeskukseen. We hold the contemplative mind open to the light and love and will, seeking to externalize on earth. Pidämme pohdiskelevan mielemme avoimena valolle, rakkaudelle ja tahdolle, jotka pyrkivät juurtumaan maan päälle. We focus the head of hierarchy, the Christ, our eldest brother. Keskittäydymme nyt hierarkian päähän, Kristukseen vanhempaan veljestämme. Let us remember, muistakaamme, he promised to be at present if two or more would gather in his name. Hän lupasi olla läsnä, jos 2 tai useampi kokoontuisivat hänen nimessään. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And we welcome his presence. Toivotamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. We visualize him in the midst of the group. Visualisoimme hänet ryhmän keskellä. Let us respond to his vibrations. Vastatkaamme nyt hänen värähtelyihinsä. We have here the cliff of Scorpio. Ja tässä meillä on Scorpionin symboli. Let us have now few moments of reflection of the last month between the Libra full moon and this full moon. Nyt hetken aikaa katsomme tuota mennyttä kuukautta vaan täydestä kuusta tähän. What were the lessons you learned? Mitkä olivat ne opit, jotka opit?
We are now learning, trying to gain understanding how to work with hierarchy. Me pyrimme oppimaan polkua, millä lailla työskennellä hierarkian kanssa. We try really open to these energies of Scorpio. Pyrimme todella avautumaan Scorpionin energioille. And the rays which are pouring through Scorpio. The great fourth ray. Avaudumme tuolle 4. säteelle, joka kulkee Scorpionin kautta. Harmony through conflict. Harmonian konfliktin kautta. And to that light which is emanating from the sign of Scorpio. Ja tuohon valon, joka emanoituu Scorpionin kautta. The light of day. Päivän valo. And the ruling planets and the energies of ruling planets. Ja hallitsevat planeetat ja niiden energiat. The sixth ray through Mars in 2 levels, exoteric and esoteric. Ja 6. säde Marsin kautta, joka on eksoterisella ja esoterisella tasolla. Again Mercury and the fourth ray, harmony through conflict, ja Merkurius harmonian konfliktin kautta. Resolve all of these energies and qualities in the service of the growing Christ consciousness. Pyri vapauttamaan nämä energiat ja laadut kasvavan Kristustietoisuuden suhteen ja palveluksessasi. And which the group is developing. Ja mitä ryhmä rakentaa ja kehittää itsessään. And these 3 constellations behind Scorpio ja myöskin noiden 3 konstellaatioiden energiat, jotka ovat Scorpionin takana. We are now going to concentrate very much upon the mystery of serpent power. Nyt keskittäydymme erittäin voimallisesti käärmevoimaan. And its special ruler, Scorpion's special ruler of Pluto. Ja Pluton, joka on Scorpionin erityishallitsija. We have serpents, the serpent of illusion, which we can say, which was deluded Eve. Ensimmäisenä on serpens, illuusioiden käärme, josta voidaan sanoa, että harhautti Eevaa. Then we have Ophiuchus, the man who wrestles with the serpent. Ja Ophiuchus, mies, joka taistelee, kamppailee käärmeen kanssa. And then Hercules, which is then the one who controls or wins the serpent and is upside down because
he has come, the one who is taking the light above. Ja Herkules, joka voittaa käärmeen, joka on pää alaspäin, joka ottaa energian korkeammalta. And who is looking the eagle, the transformed serpent or dragon, phoenix bird. Ja hän katsoo Phoenixiä kohti kotkaa, transformoitunutta käärmettä. I'm going to go through certain images, which then we are going to play again with music. But first the story of transformation. Menemme nyt läpi muutamat kuvat, jotka tulevat sitten uudestaan musiikin kanssa. We have here the image of Scorpio, very occult image. Ja nyt tässä meillä on erittäin okkulttinen kuva. And we look upon the eagle which is there in the heavens. Ja me katsomme tuota kotkaa, joka on taivaissa. Before that has gone a great battle of transformation. Ja sitä ennen on kulkenut suuri transformaation taisto. We see Saint George who is killing the dragon, the lower self. Ja me näemme Pyhän Yrjänen, joka tappaa tuon alemman käärmeen. Then these powers, which becomes ours in the form of the chalice of eternal life, or the cup of karma. When we have done this, then we are able to kill the dragon. Kun meillä on voittoisa taistelu ollut, me saavutamme tuon kraalin maljan taikka karman maljan. Ja me saamme energiat, transformoimat energiat käyttöömme. It is said that Scorpio is one of the signs of magic. Sanotaan, että skorpioni on magian merkki. And in this sign, the real magic can happen if we learn to really use these powers pouring from the soul. Todella tuo magia voi tapahtua, jos me onnistumme käyttämään nuo energiat, jotka vuodottuvat suoraan sieluista. No sign is only one sign. Mikään merkeistä ei ole pelkästään yksi merkki. The story is bound together before the eagle can fly. Ja tämä tarina liittyy yhteen ennen kuin kotka voi todella lentää. We go through the energies of Sagittarius. Me menemme jousimien energioiden läpi. We learn to kill the Symphalian birds. Me opimme tappamaan Symphalian linnut, those birds of noise and destruction, näiden lintujen melun ja tuhon. When in Scorpio we learn to wield the silence. Jousimiehessä kun opimme käyttämään hiljaisuutta. When we come to near that point, the dragon from the waters will rise. Kun opimme käyttämään tuota, käärme ja lohikäärme syvyyksistä nousee. This is the greatest moment for the disciple. Tämä on tuo suuri testin hetki oppilaalle. If the disciple learns to kneel, jos oppilas oppii nöyrtymään ja polvistumaan,
This dragon is lifted above the waters. Tuo lohikäärme otetaan veden syvyyksistä. And the energies of eagle starts to pour in. The transformation, the energies of transformation. Ja transformaation energiat alkavat vuodattua. And the dragon is on the way of becoming the phoenix bird. Ja tuo lohikäärme on tulossa Phoenix-linnuksi. And then the disciple has reached the spirit bird, the eagle, who freely flies in the time and space. Ja niin oppilas on saavuttanut kotkan, akilan, joka lentää vapaana ajassa ja paikassa. This whole story is within us. Tämä koko tarina on meissä. And we will now work energetically the same thing. Me työskentelemme nyt energeettisesti tämän saman läpi. You will see the same images. Näet nuo samat kuvat. Work within yourself. Tee työtä oman itsesi kanssa. Choose something what you want and you need to transform within yourself. Valitse nyt jotain, mikä sinun täytyy muuntaa itsessäsi. And just in silence, look deeply at what it is. Katso se, mikä se on itsessäsi. And this you do for the service of Christ. Ja tämän teet Kristuksen palveluksessa. We are just changing these images that you can contemplate these themes within you, but we are not going to direct in words anything. This is completely your own process. Ja nyt tuon teet ihan omassa itsessäsi ilman ohjausta. Magic is a term for all of that which is like supernatural. That is how we call that in human speaking. Me puhumme magiasta ikään kuin se on yliluonnollisesta ihmisen puheessa. But magic is really about law. Mutta magia on todellakin laki. That what is energetically implemented, that it is also down here. It is as above, so below. Se on se, mikä on korkeammalla, on myös täällä. Se, mikä energisesti on, se on juurtunut tänne. So work magically now within yourself. Työskentele nyt itsessäsi maagisesti.
Aquila the eagle is the bird out of time and space. Aquila, kotka on lintu, joka on ajan ja paikan tuolla puolen. All this is in mythology, kaikki tämä on mytologiassa, but it is energetically bind to this sign, mutta sen energeettisesti on sitoutunut tähän merkkiin. When Hercules struggles with the Hydra, he looks up and sees the eagle. Kun Herkules taistelee von Hydran kanssa, hän katsoo ylös ja näkee kotkan. And it is reminding him that he has come forth into this incarnation. Ja muistuttaa häntä siitä, että hän on tullut tähän inkarnaatioon. And this spirit will fly back from whence he came. Ja henki lentää takaisin sinne, mistä se sai alkunsa. We now look into this mystery of the serpent. Me katsomme tuota käärmeen mysteeriä. We have heard the staff of Asclepius. Olemme kuulleet Asklepiuksen seipäästä. It is that mystery rod, which we can think that it is related also the rod of initiation. Se on tuo mysteerinen keppi, joka liittyy vihkimyksiin. We can call that it is the rod of initiation. Me voimme jopa sanoa, että se on vihkimyssauva. It is representing the serpent powers. Se ilmentää käärmevoimia. What are those serpent powers? Mitä ovat käärmevoimat? It is constantly confused with the rod of or staff of Hermes, the caduceus. Sitä jatkuvasti sekoitetaan Hermeksen sauvaan kaduseukseen, which is that which is the two serpents around the one. Ja se on tuo, jossa on nuo kaksi käärmettä sauvan ympärillä. That caduceus and serpent is related to Hercules, or it is related to Hermes, the Mercury. Ja tämä sauva liittyy siis Merkuriukseen. But the staff of Asclepius is the same staff that Moses had. Mutta tuo Asklepiuksen sauva on sama, joka oli Mooseksella. This is the secret symbol of the initiate. Tämä on vihityn salainen symboli. And it had the power to divide people to death ones and to living ones. Ja sillä oli voima erottaa ihmiset kuolleista tai kuolleisiin kuuluvista ja eläviin kuuluvista. It had the power to bring death into life. Ja sillä oli voima tuoda kuollut elämään. Contemplate what does that mean. Pohdiskele, mitä se tarkoittaa.
It was a living serpent, se oli elävä käärme, which was shedding the skin. Se myös loi nahkansa, which is the eternal symbolism of rejuvenation, joka on ikuinen uuden elämän symboli. It is the one which is reflecting the spiritual light. Ja se oli se, joka ilmensi henkistä valoa. It was the one which was against the poison. Se oli se, joka oli myrkyn vastakohta. Are we able to hold that kind of stuff in our hands? Voimmeko me pitää tällaista sauvaa käsissämme? It is something what Pluto teaches. Se on jotakin, mitä Pluto kertoo ja opettaa. It brings from the darkness into the light of day. Se on se voima, joka tuo pimeydestä päivän valoon. That power that brings from the darkness into the light of day. Se voima, joka tuo pimeydestä päivän valoon. It is the serpent which moves upwards. Se on käärme, joka kulkee ylöspäin. It is that secret which all saints are holding. Se on se salaisuus, jota kaikki pyhimykset pitävät. It is that same power that transforms the poison. Ja se, joka kääntää myrkyn. The initiate can drink the poison, and it is transformed pure light. Vihitty voi juoda myrkyn, ja se kääntyy suoranaiseksi valoksi, as Shiva is drinking, and it becomes light. As a group, let us imagine that the group can transform the darkness into light in the chalice. Näe, kuinka ryhmä voi muuntaa tuon pimeyden maljassa valoksi. The term pharmakon in ancient Greek, meant medicine or poison. Muinainen kreikkalainen sana pharmakon tarkoitti lääkettä ja myrkkyä. In Scorpio, one can be a poison to others or medicine to others.
Scorpionissa me voimme olla lääke toisille taikka myrkky. What do we choose? Mitä me valitsemme? Sirius is related to Scorpio very strongly via Pluto. Pluton kautta Sirius liittyy Skorpioniin. Isis, who was able to reveal the name of God. Isis, joka pystyi paljastamaan Jumalan nimen. By using the serpent power. Käyttäen käärmevoimaa. What does this tell to us? Mitä tämä kertoo meille? What the serpent power can do. Mitä käärmevoima voi tehdä? Serpent power will bring us from death to immortality.
Let us turn our inner eyes towards the sky. Nyt kääntäkäämme katseemme kohti yötaivasta. And let us look this huge constellation of Scorpio. Ja katsokaamme tuota mahdottoman suurta Skorpionin tähdistöä. Looking like Hercules when we are wrestling with the Hydra. Katsoen kuten Herkules, kun taistelemme Hydran kanssa. In this incarnation, we all came to battle with the Hydra. Tässä inkarnaatiossa me kaikki tulimme taistelemaan tuon Hydran kanssa. But we can invoke these great energies of victory. Mutta voimme kutsua noita suuria voiton energioita. Aligning now with the forces of the Christ. Virittäytyen nyt Kristuksen voimien kanssa. Saying, sanoen, may the power of the one life pull through the group of all true servers. May the love of the one soul characterize the lives of all who seek to aid the great ones. May we fulfill our part in the one work through self-forgetfulness, harmlessness, and right speech. And bring everyone to the victory. Ja viekäämme kaikki kohti voittoa. Silence, hiljaisuus.
Visualize the energies of Scorpio pouring throughout the planet and becoming anchored by the group on Earth. Visualisoi Skorpion energiat, jotka vuodattuvat koko planeetan ympäri ja tulevat ankkuroiduksi ryhmän kautta maaplaneetalle. Visualize indigo blue 5-pointed star above the group. Visualisoi 5-sakarainen tähti ryhmän yläpuolella. We visualize the outpouring of light and love and power from the spiritual hierarchy through the 5 planetary inlets. Ja näemme valon, rakkauden ja voiman, jotka virtaavat 5 planeettakeskuksen kautta. Through London, Darjeeling, New York, Geneva and Tokyo. Irradiating the consciousness of the whole human race. 5 keskuksen Lontoon, Darjeelingin, New Yorkin, Geneven ja Tokion kautta. Ja näin vaikuttaen ihmiskunnan tietoisuuteen. This is the 5-pointed star of humanity. Ja tuo on ihmiskunnan 5-sakarainen tähti. And we sound the great invocation. And all of these centers will be stimulated. Lausumme suuren invokaation, joka stimuloi näitä 5 eri keskusta.
We visualize the energies of light and love and will pouring throughout the planet and becoming anchored on earth. Me näemme rakkauden, valon ja tahdon, jotka kulkevat läpi planeetan ja ankkuroituvat siihen. We visualize all the groups around the world working for the soul purposes in every single country. Näemme ympäri planeettaa ryhmät, jotka tekevät työtä sieluvoimien puolesta jokaisessa maassa. The presence of the Christ. Let us really feel how we are connected. Kristuksen läsnäolossa tunnista, kuinka me olemme kaikki yhdessä. Will to good pouring through us. Tahto hyvään vuodattuen koko ryhmän läpi. The energies of victorious Scorpio being anchored by the group. Ja voittoisat Skorpionin energiat, jotka ankkuroituvat ryhmän kautta. We are not letting ourselves to be fooled. Emme anna itsemme tulla harhautetuksi. The battle means that we are on the correct track. Taistelu tarkoittaa, että olemme oikealla polulla. When we battle for the soul qualities, kun taistelemme sieluvoimien puolesta. Let our gratitude sound on high. Kaikukoon kiitoksemme korkeuksessa. Our humble gratitude to our Father in heaven. Meidän nöyrä kiitoksemme Isälle taivaissa. To our Mother Holy Spirit. Äidillemme pyhälle hengelle. To our eldest brother the Christ. Vanhimmalle velillemme Kristukselle. For all that guidance and support that we are getting, kaikesta siitä avusta ja tuesta, jota me saamme. Gratitude to the great ones, those who are standing behind. Suuri kiitos kaikille suurille yleville, jotka seisovat takanamme. The angels and the inner workers, enkeleille ja sisäisille työntekijöille. Those members of our group who are on the other side. Niille meidän jäsenillemme, jotka ovat toisella puolella. And our deepest support, strength and blessings to all of those who are on this side, who are battling for the plan to be manifested. Kaikille tällä puolen oleville sisarillemme ja veljillemme, jotka taistelevat valon tulemiseksi ja suunnitelman toteutumiseksi. Let us all now catch up a little on that thread of joy which is coming from the victory in Scorpio. Ja ottakaamme kaikki siitä langan päästä kiinni, josta tulee se ilo voitosta, joka on Skorpionissa. We give not up, emme anna periksi. And we still remember these famous words of Churchill. If you go through hell, keep on going. Ja muistakaamme nuo kuuluisat Churchillin sanat. Jos
menet läpi helvetin, jatka vain kulkemista. Thus we will gain the victory. Sillä me saavutamme tuon suuren voiton. That is for sure, ja se on aivan varmaa. Tomorrow we will have 3 broadcasts and a webinar. Meillä huomenna on 3 lähetystä ja webinaari. We welcome you all with us again. Toivotamme teidät sydämellisesti tervetulleeksi jälleen kerran. Now we have to the end 2 pieces of music. We do not talk over them. Ja tähän loppuun 2 musiikkiosuutta, emme puhu niiden päälle. You can meditate along. Voitte mietiskellä. Sen mukaan there are some slides which are giving you some hints and message, ja on muutamia dioja, jotka antavat teille vinkkejä ja muutaman viestin. We wish you beautiful, sacred full moon time in Scorpio. Toivotamme teille mitä parhainta täyden kuun pyhää aikaa Skorpionissa. Lots of love. Paljon rakkautta and lots of joy ja paljon iloa. We just continue. Me vain jatkamme eteenpäin. And namaste for tomorrow ja huomiseen namaste. Let us establish the pathway of light for the coming of the Christ. Julkistamme valon polun tulevalle Kristukselle.
myrsky uhkaa, pilvet mustat on. Tämän maan pitää saa, vain kotka nousta voi. Se lentää vahvoin siivin loistoon auringon. Ylös jää kotka kunnes tyyni sää taas metsän puissa soi. Näin on, mut miksi en mä pääse pois? Tahtoisin myös pilviin. En voi, on mun vain synkkä maa. En muuta saa, mä täällä oon. En pääse aurinkoon. Vain kotka nousee siivin korkeuteen. Ylös tie, ei mua vie, mut sinne haluan. Mä kaipaan pilven ylle aina uudelleen. Miks on näin? Kysyn jälleen itseltäin, mut tietää saan mä en. Näin on, mut miksi en mä pääse pois? Tahtoisin myös pilviin. En voi, on mun vain synkkä maa. En muuta saa, mä täällä oon. En pääse aurinkoon. Kun myrsky uhkaa, pilvet mustat on. Tämän maan pitää saa, vain kotka nousta voi. Se lentää vahvoin siivin loistoon auringon. Ylös jää kotka kunnes tyyni sää taas metsän puissa soi.